No niin, heippa vaan Tontsa täällä. Tervetuloa nyt viidenteen jaksoon tätä pakkasotaa. Ja viime jaksossahan mä voitin Niken 3-2, niin sen myötä tää sarja nyt tuli 2-2 tasatilanteeseen. Ja mitä muutoksia meidän squadeissa on, niin mä sain uusina pelaajina niin Mirandan ja Hulkin. Ja Nikke sai loukkaantumista takaisin niin ton Starichin sen tiimiin. Mutta joo, eiköhän nyt vaan lähdetä sitten viidenteen peliin. Sain Storichin takaisin, niin ehkä kaikki pitää sujumaan. Mulla on vahvistunut puolustuslinja. Vahvistunut ehkä, en tiedä vahvistuuko hyökkäys Hulkilla. Voi vahvistuukin. Koska Hulk smash. Hulk smash. Hulk smash. Hulk smash. Hulk smash. Pituusvetiä. Heti kun sä sait ton Starichin. Onko se Miranda? Oli. Vittu mikä liikuta pois. Se oli hämäys. Se on hämäys. Toi on tällä hetkellä mun paras pelaaja tässä kulttuurissa. Valker, hei Valker kulttuurissa. Nää on nää kaikkein pahimmat tilanteet. Turha yritys. Hulk smash. Kriisi, kriis maa! Se oli Mylle. Aha. Katsos teki maali! Ei saa. Ei saa. Hulk smash! Siinä tekee aika paha. Hulk smash! Kato nyt, kato. Boom! Bitch! Tän sarjan ainoa. Vapari, kiitos. Niin, kiitos. Kiitos tuomari, kiitos. Hän näin muuhe vapari siihen. Ne olis pitänyt tehdä monta maalia. Hulk! Hulk smash! 4-1 tää. Hänen Hulkin yksi maali tähän lisää loppuun. 4-1. No niin, nyt myönnä avaan ne pakat. Täältä tulee, ei ainakaan Totsi, joten tulee erikseen, jota sä etes voi ottaa. Kolme pakaa, kyllä se tulee Totsi ihan varma. Ei kyllä. Jeh. Joo, mä otan Jehin penkille. Otan. Jeh penkille. Nasri. Vitsi. Joo, mä en ota ketään näistä. No niin, tästä come on Totsia. Sieltäkin tuli Pirlo. Joo, mä en ota ketään. Elikkä siis tää menee sitä, että ainoa muutos niskua teihin on se, että mä saan Jehin. Tämä mä välttämättä käytä. Paska jakso. Näin mä voitin. Tilanne on 3-2. Tää oli ihan hyvä jakso. No niin, moikka moi.